Terve! Meillä on tarkoitus tänään katsoa vähän miten tommonen Snupbackin Trio 3 hengen teltta pannaan pystyyn. Joo, nyt on pohjakangas laitettu ja sitten avataan sisäteltta tähän päälle. Ainahan ei tuota pohjakangasta tule varmaan laitettu. No niin, ja nyt sitten kootaan nämä kaaret. Se on helppo, näissä on tämmönen kuminauhasysteemi, että se vetää ne automaattisesti oikein paikoilleen. Osat ei pääse katoamaan. Joo, tää on hyvä, kun ei tarvitse pujottaa. Vanhat teltat piti aina pujottaa läpi. No. Ja sitten vaan tästä uusi puristus on siinä. Siinä on ensimmäinen kaari laitettu nyt. Sitten laitetaan toinen kaari. Ja nyt tätä voidaan tämmöisenä siirrellä paikasta toiseen. Ja sitten tää on niinku ulkotelta. Jos on kaunis keli, niin meillä on teltta pystyssä. Täältä sitten vaan aukeaa näin. Siellä on pohja. Okei, nyt on vuorossa sitten päälliteltan laittaminen. Heitellään se tähän päälle ensin näin. Sitten vaan pitää kiristellä nää silleen, että nyt tulee hyvä. Täältä löytyy vielä yksi. Ja tämä napsautetaan tähän. Näin. No nyt se on siinä oikealla paikalla. Sitten on vuorossa tää ikuinen narujen kanssa pelaaminen, että joudutaan vähän venyttelemään näitä. Saadaan ilmavuutta tähän telttaan. Noin, tosta tuo auki. Ei ole erillisiä naruja, vaan sama naru menee tästä. Ja kun tästä venytetään, niin tää kiilalla sitten kiilataan tuonne maahan. Täällä on yksi tanko lisää. Näin. Ja sitä varten meillä on täällä kujanne, joka läpi tää tanko tuolla. Näin. Kattokaa, sieltä se tulee. Telttakiilat. Tää on tämmönen kunnon tähtimäinen, hyvät pitopinat. Kestää vähän löysemmässäkin maassa. Näillä me sitten kiinnitellään teltta. Eli tuosta. Noin. Ja sitten näitä vähän venytellään noilla telttakiiloilla paikoilleen. Tässä on ihan mukana tämmöiset hyvät telttakiilat. Joo, tää on ihan kiva teltta. Tässä on molemmilta puolilta pääsee sisään, joka 3 hengen teltta. Se on aika oleellinen asia, että kun siellä 3 on rinnakkain, niin molemmilta reunalta pääsee pihalle. Eikä ole paha hintainen teltta myöskään. Edullinen, toimiva eräretkiteltta.